Hyvä alku oli mennyt, että siinä vaiheessa oli aika hyvä fiilis, että viedään tämä aika helposti, mutta toisin sitten kävi taas tokas edes. Ruvettiin vähän luulee jotain, sitten kaveri tulikin rinnalle ja no sitten taas kolmanteen erään saatiin hyvä alku ja kaksi maalia. Ja no ei, sitten oli kolme vikaa minuuttia ja ne paino kaksi maalia. Kyllä vähän alkoi harmittaa, kun 17 sekuntia oli enää jäljellä, niin joutui sieltä vielä mennä jatkoajalla, mutta hyvä, tuli sitten voitto kumminkin. Helpottava. Tämä on aika helpottunut olo, että tässä on kaikenlaista kestetty tämän kauden aikana. Ja tässäkin pelissä tapahtui kaikki, mitä lätkäpelissä voi tapahtua melkein. Kyllä tässä on hyvä olla nyt. Niin toi tämän päivän peli oli vähän niin kuin pienoiskoossa ehkä koko Kiekko-Vantaan kausi. No joo, kyllä näin voisi melkein sanoakin. No tehtiin siinä vuorotellen maaleja ja en tiedä, ihan aika vaikea peli oli silleen, että tunnetaso meni koko ajan 0-100 aina. Et oli aika rankka lähteä siihen jatkoerää pelaamaan, kun kaveri teki ihan lopussa se tasoitusmaali, että tuntui jo aika varmalta se voitto, että hoidetaan tämä homma, mutta ei mitään. Sitten kaikki keräsi itsensä siinä vikalla tauolla ennen jatkoerää ja mentiin sinne ja laitettiin kiekko uuniin ja hyvä fiilis lopettaa kausi tähän. No onhan se aika raukea fiilis, että kiva päästä vähän lomien viettoon, ollut aika kaikin puolin aika rankka kausi ja kiva laittaa tämä paketti nyt äijien kesken tuolla. Pystyykö sitä mitenkään kuvailemaan, että minkälainen se fiilis on tolleen, kun jo varmaan ei voi välttyä niin kuin inhimillisesti siltä ajatukselta, että kausi on loppumassa, kun kello tikittää loppuun kohti ja sitten kaveri iskee 17 sekuntia ennen sen tasoitusmaalin. Niin miten siinä pystyy keräämään itsensä? No kyllä siinä oli vähän kerättävää. Itse ainakin. Itse asiassa on ruvennut ihan saada. Tein sitten raahoittu tuossa kopissa ja kerästään sitten sen, niin sitten taas homma toimi jatkoajalla. Vaikka välipomppi ja ylärimas kävi, mutta ei kumminkaan maali mennyt. Tuli jotenkin mieleen siinä vielä tuosta ylärimakudista, oli just silloin toisessa kaudella pelattiin hokkia vastaan playoutteja. Melkein samanlainen tilanne tuli siinä 90-100 minuutin kohdalla ja meni yläriman kautta päätyverkkoihin ja tuli vähän taas semmoinen fiilis, että ei s***a, onko tämä taas tässä näin vai? Jatkoaika maali, varmaan aika mukavalta maistu, kertaappas vähän sitä maalia. No joo, siinä oli kyllä aika erikoinen tilanne, että jäi aika yksi maali, että ja Salminen näki hyvin, mutta siinä oli aika ottaa kiekko haltuun ja laittaa sisään vaan. Ehtikö yhtään jännittämään ennen kuin laukaus lähti? Ei ehtinyt. No itse asiassa mä tulin just vaihtoon samaan aikaan, kun se maali tuli. Et mä näin vaan, kun jätkät lähti kentälle ja mä olin just siinä lainapäällä istumassa ja kaikki lähti sinne, niin sinne vaan sekaan juhlimaan. Et oli ihan euforias koko ajan. Et ei ole vieläkään oikein. Nyt alkaa pikkuhiljaa laantumaan se euforia, mutta aika huikeat fiilikset. Ja näin suoraan, kun Saku laittoi siihen Artulle ja Arttu iski siitä yläpesään. Mikäs siinä? Se on alku. Se on varmaan aika semmoinen suhteellisen varma ratkaisu, kun Artten pääsee tollasesta kohtaa laukomaan, niin se ei kauhean usein noista. Kyllä siltä on olettu tuota maaliin nyt näissä peleissä. Nyt se tuli sitten tärkeään paikkaan, niin hyvä homma. Tietenkään nyt varmaan kukaan ei ole tyytyväinen siihen, että pelattiin näitä putoamiskarsintoja, mutta miten muuten sä näet tämän kauden? En mä tiedä. Meillä oli omat hyvät hetket ja sitten oli vähän huonompia hetkiä ja en mä oikein osaa sanoa, että pikku asiat ratkaisee ja tällä kertaa tämä meni näin, mutta kyllä tämä kuitenkin, vaikka tämä meni vähän huonompaa, niin kuitenkin sitten loppupeleissä ajattelee vähän positiivisemmin, niin meni paremmin päin tämä homma. Et hyvä, että saatiin tämä suora paikka, nimittäin ei varmaan kovin helppoa tuolla Keravallakaan tuolla muutaman tuhannen rovaniemeläisen hampaissa. Aikamoista vuoristorataa koko kausi oli. Itsellä oli aluksi, ei päässyt paljon pelaamaan ja sitten vastuuta tuli silloin tällöin tuolla, että ei se helppo ollut aina pelaa, että kun on 2-3-4 viikkoa taukoa, niin sitten pitäisi voittoa ottaa, mutta täytyy olla tyytyväinen tuohon omaan loppukauteen, että siitä helmikuun alusta niin pelit meni hyvin, että ainoastaan nämä pari vikaa peliä nyt ei nyt ihan tyytyväinen ole, että vähän liikaa omiin meni, mutta tärkeää on, että kumminkin tästä otettiin voittoa ja
Ei, ihan hauska kausi, että hyviä äijiä tuossa kopissa, niin mikäs siinä. Raskashan tämä on ollut, mutta nyt saa vähän irrotella sitten. Niin ja se hyvä puoli on, vaikka nyt näihin pudotuskarsintoihin joutui, niin sai ainakin sitten voittoon päättää kauden. Nimenomaan, se on hyvä homma, että harvoin sitten pääsee voittoon lopettaa sen kauden. Viimeis on lopettanut vissiin kauden voittoa 2008, kun Jokereissa voitettiin Suomen mestaruus. Ei sen jälkeen ole paljon tappio aina päättynyt sitten playereissa. Niin ihan hyvä, että tämä maistuu kumminkin. No vähän sama kuin joukkoilla varmaan, että ei niinku aika ailahtelua oli, mutta väliin meni tosi hyvin ja väliin vähän huonommin. Kyllä ihan ok fiilisiä kaudesta. Mutta tietynlainen läpimurtokausi sulla itsellä miesten tasolle tällä kaudella. No oli kyllä hyvä, että sai tuota miesten pelejä tässä kauden aikana, että välillä käytiin A-nuorissa. Ja sitten joskus joulukuun aikana alkoi niinku kunnolla pääsee sisään tähän touhuun, että alku oli kyllä aikamoista totuttelua, että aikas on kutakin, että kyllä se kestää aina, että oppii miesten tavoille ja ei mitään, ihan hyvät fiilikset on koko kaudesta, vaikka vähän vaikeet oli välillä, mutta hyvät fiilikset. No, katsotaan nyt, että kesä ainakin painetaan duunia tuossa, että saa leivän pöytään ja laskut maksettua, että eipä. Katsotaan nyt, mitä tulevaisuudessa tulee. Tullaan sitten turhaan sitä ressaa, että sieltä tulee sitten jotain, jos tulee. Toi Kauto Sami on aika hyvin pitänyt mua hampaista kauden aikana ja Pehkosen Antti, mutta ei mitään se kummempaa, ihan tuommoiset peruskauraa. No mitä ne on sulle sitten tehnyt tai sanonut tai järjestänyt? No nyt ensimmäiseksi tulee mieleen tuossa pari minuuttia sitten, kun Kauto Sami laittoi YouTubesta olemaan tuon hämähämähäkki. Niin se on varmaan tämä viimeisin, että mikä tulee mieleen tässä. No ei, mä en viitti tässä sanoa suoraan mitään, että kyllähän noita on tuo koppi täynnä sankareita, niin laitetaan nyt kertomatta kumminkin. Ja sitten vähän ehkä treenaamaan jo pikkuhiljaa seuraavaa kautta vaan. Eiköhän huomenna aloiteta jo. Kiitos faneille, tietysti ollut mukana tuossa tukemassa koko ajan. Ja ei mitään, kiitos tuonne koppiin kavereille, että hienoa ollut pelaa jätkien kanssa. Että hyvin muistoa kumminkin tästä taustasta. Ei mitään, mennään eteenpäin, niin kuin Jutila sanoi.